No niin, moro kaikille, meikäläinen on Kokki ja tänään pelataan Binding of Isaacia ja laitetaan full screeni päälle, näin. Toivottavasti näette tän. Ja otetaan randomilla. Siis ottikin Isaakin randomilla. Ois voinut tulla joku toinen hahmo. Ja nyt mulla on sitten tämmöinen ohjelma kuin Snagit käytössä, jotenka tää ei ole ihan semmoinen, veikkaan ettei ole mikään paras ohjelma. Ja en tiedä onko tässä hyvä editointi, mutta testa on paha vaan, koska Frapsi mulle ei toimi tällä hetkellä. En tiedä minkä takia se ei pysty kuvaamaan tätä Isaacia, koska tähän tarvii sen koko näyttötilan, että saa kuvattua. En tiedä minkä takia ei toimi. Mathstick. En tiedä mitä tekee. Ja tehtiin voittoa tossa. Ei mikään hyvä itemi. Bean. Brum. Dudum. Missä mä en vaan ottanut sitä paavinha tuo. Ja nyt ei se oo mitään itemeitäkin. Oi, aha. Ja sitten ei näköjään pääsekään pois. Then we have a problem. No ei tää enemmän mikään ongelma on, mut niin rakastettu tyyppi tää enemmän. Toi pitää säästää vikoksi toi sininen. Koska siitä minusta saa jonkun esineen. Ei. Ei. Melkein kuollaan kohta. Nyt nää tarvii tappaa. Näähän ei lähde ihan helposti hengiltäkään. Läksän. Tän takia, että mä saatan Forever Alone. Tai jonkun itemin siitä aina sai, jos se voittaa. Vidov. Mä en muista pystyykö Vidovia tulla vasta. Laitetaan tää mediumille, et vähän toimii paremmin tän Frapsin Snagitin ko. Hyppipä. Ei. Nyt on paha paikka. Joo. Mä otan uudestaan, koska ei ollut mitään itemiä sekas huoneessa. Miksei? Hollow of Flies suojaa noilta protektiileiltä. Joo, suoja. Ja tän mediumin grafiikat näytä yhtään pahemmalta. Paljon. Tuosta HP taisi olla näköjään. Sitten on hämähäkkiä. Ai niin, ja päätin muuten tehdä pitkästä aikaa videona. Koska ei nyt ollut semmoista mitään. On ollut kiireet ja voisin tehdä ehkä, jos tykkäätte tästä, niin voin tehdä kesälomallakin näitä videoita. Tai siis kesälomahan nyt on. Voin tehdä lisää näitä. Et silleen. Just kumminkin Isaac on semmoinen hyvä peli. Et ei se mikään huono peli oo. On tämmönen, miskä tät sanois, en mä tiedä. Ei tää taas oo peli oo. Vissi. Tulos nyt se pommi siltä. Tai no, joo.
Menehän se näinkin. No, kohta se kuolee. Nyt. Ei kiitos. Jesus Jewish. Tässä toi range ja terse, en mä tiedä. Olisikohan tässä secret room? No joo. Katsotaan vaan. Ei ollut. Kylläpä lakas toi huone. Tuossa ydempään on vissiin. Paitsi että mä vielä en tiedä. Ei. Tarvitaan yksi avain, että päästään sinne. Joo. Mennään tästä. Näin. Miksei voi suoraan tännekin mennä? 2 hämeenhäkkiä. Istui edellä. Mitä? No ne tonne pääs. Ei sitten. Ei, älkää saako tulta. Jos nää osuu tuleen, niin näistä tulee ärsyttäviä. No ei kuole ihan niin helposti. Ulos nyt. Kiitos. Red path. Mut ei me saa sitä. Tulisiko tosta pommi? Kiitos. Tostakin. Ei tietenkään. Nyt jäi ihan yksi tommonen huone välistä. Ja tästä saa cube of meat, jos tää voitetaan. Jos käyttää Empressin, tää on niin ärsyttävä bossi. No niitä onkin tää. Miksi mä käytin tän? Päästään nopeammin tästä. Niin ihailu. Sitten saatiin cube of meat. Mark. Olisiko hullu? Joo, otetaan se. Sitten rekrollataan Dead Cat. No, en mä ois sitä saanut. Mä oisin kuollut siinä. Sille. Eikä tappako mua. Se olisi mä äsken Pact vai Mark. En tiedä. Nyt en oo muuten pelannut sit pitkään aikaa Iisakkia, et ei tuu mikään pitkä runne olemaan. Nyt pelaan tän vielä tän runnin ja sitten lopetan kuvauksen. Just. Ai caramba. Niin. Fistula. Ei jos tää on HP-upgrade hyvä. Hyvä. Ei joo. Se olisi paha HP. Yes, avain. Nyt ehkä minkä mä haluaisin olisi Bucket of Lord. Ja mitäs muita niitä ois? Ainakin Bucket of Lord, niin mä haluaisin. Siitä minusta saa 2 HP:ta. Mä muistan mistä muista saa 2 HP:ta. En mä muistakaan. Nää pitää saada hengeltä ja nää on ärsyttäviä. Onkohan tuo pommi vai semmonen punainen kärpä? Punainen. Ei. Deck of cards.
Jahas. Haikprietes. Tappaa bossin yhdestä. Katsotaan sit semmoinen tiukka kohta. Jos vaikka käyttäis tässä. Tässä jo. Sen. Mutta. Voisin aina tulla itemeitä mieluiten. Vaarehuoneet ei oo ihan kiva jättää väliin. Tai kultaisia huoneita. Miksikä te sanottekaan niitä? Mä käytän nyt sen jo. Kävisikö tuolla Eli. Vai kävisikö tuolla kaupassa? Käyn tuolla kaupassa ekaksi. Katsotaan, että tuliko sieltä Greedy vastaan. Elikkä minibossi. Yes. Futum. Sinne menen. Meillä on 2 näitä, jotka ampuu. Ja meillä on hyvä puolustus. Tää ei oo yhtään hyvä, Vähän ninja. HP:ta ei. Ehkä nyt se sydän ois kiva. Mennään tänne. Mennään tuolle ja tuolle. Tulisiko? Ei tietenkään. Tulisiko? Ei. Räjäytetään toi, koska tosta tulee yleensä OP:ta. Kiitos. Pelataan ne meidän kaikki rahat. Nyt on ainakin HP:ta. Ei tullut mitään. Ei antanut. Ja älkää ottako totta kaksimielisesti. Tai älkää ajatelko. Muuten hyvä, mut kun ei oo rahaa. Niin. Haluanko mä knifen? Otetaan se. Kapunch. Nyt ei oo se deck of cards. Cards. Hieno lausetta. Cards. Deck of cards. Hyvä. Hyvä. Miksi mun menee jotenkin sanat oudosti? Jotenkin. Mitenköhän ne menee? Ei näitä liippereitä. No niin, arvostavia. Paitsi se on hyvä damage, niin ei oo sitten. Meillä taitaa olla aika hyvä damage. On meillä aika hyvä. Noin. Sitten tänne päin. Ei. Noniin. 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 Ei. Fallen tää. Niin mukava bossi. Meillä on aika iso damage. Miten mielihoito? Ui. Little Chad.
Brimstone. Otetaan. Se antaa meille vissiin vähän damakea. Vissiin. Sitten ollaankin jo Necropolisissa. Ja hetihän tossa tulee item room. Hui. Bucket of Flood. Yes. Yes. Minun pelastukseni. Noin. Tän tappaa Greedinkin aika helposti. The Tower. En halua menettää HP:ta. En kyllä The Toweria meinaa käyttää bossissa. Olisiko HP:ta? Tai no. Mikäs nyt tää? Ei. Tää on tää. Mä käytän sittenkin. Tää on vaikee bossi. Joo, sinne meni mun kaikki hyvät kamat ja mitäs tän ilmoitteli. Joo, se oispa morjes.